pelottavaa ja huolestuttavaa. Ja ymmärrän sen toki hyvin, totta kai isot autot on aina massiivisempia ja näyttävät tuolla liikenteessä erilaisemmilta, mutta jos ottaa tosissaan huomioon sen tilanteen, missä ollaan oltu lähtökuvioissa, että ajetaan enemmän kuin rahkeet riittää vanhalla kalustolla ja se ei ole kyllä, ei tien eikä liikenneturvallisuuden kannalta sitten hyvä homma ollut. Ja kaikkein iso rasitus nyt kohdentuu sitten meidän tiestölle sen siirtymäsäännön kautta, että meillä on 5 vuoden siirtymäaika vanhalle kalustolle, jolloin se voidaan katsastaa vähän isommalle kuormalle. Ja se aiheuttaa tietysti kaikkein kovimman rasituksen tällä hetkellä sitten meidän tiestöllä. Et jos sitä siirtymäsäännöstä ei olisi otettu, niin iso rasitusta ei kohdentuisi, mutta sitten se on iso markkinamuutos alalle kuitenkin, että se on haluttu alan kilpailukykyä sillä tavalla varmistaa, että myös pienemmillä autoilla pärjää edelleen. 1200 autoa oli muistaakseni viime viikolla rekisteröity isommille kuormille, että kyllä siihen selkeästi tarvetta on. No niin kuin aikaa kuullaan, että myös muistio, ministerin sopinut varmaan meidän kaupunginjohtaja antaa sinne muistion tuossa ja esittelemään, niin olepa Esa. Arvoisa ministeri,